Ekana, lähdetään Linkin Parkista liikenteeseen. Okei, joo. Mä joudun tätä aihetta miettiä aika pitkään, muuten sentään mitään varttiin. Te tulitte kattoo Roope Salmenen ja koiria. Tuskin hetken menette kattoo Linkin Parkkiin. Niin se vaan menee, kun mä kuulin sen jutun, niin mä olin ihan murtunut. Jep, se oli ihan super surullista. Mut täytyy sanoa vaan, et mut elämä menee eteenpäin. Ja mä tiedän, että Chesterkin sanois näin, että jos sais tänne, niin tää ei oo mitään testiä. Muusikot ei arvosta hiljaisia hetkiä. Ja sen takia mä en voi pyytää tikkurilla teiltä mitään muuta, vaan pidetään Linkin Parkille paljon ääntä. Kun mä sanon hep, niin jengi huutaa hep. Sieltä tuli shoutoutit Chesterille. Ottakaa. Rest in peace. Otetaan seuraava aihe. Se on adventure. Joo. Seikkailu. Okei. Jos et tiedä mitä se tarkoittaa. Joo, mä tiedän kyllä. Sä tiedät, että sä oot englantia. Okei, hyvä. Jonion, oot sä harkinnut tukka ja uri? Mä en tiedä, tiedätkö, mä kirjoitin englannista laudaa turiin. Joo, ja sä voit tän nyt tosissaan ottaa. Mä tiedän kyllä, mitä adventure tarkoittaa. Joo, näin se menee. Ei täällä hyvä heilu. Adventurehan on nimittäin seikkailu. Joo, todellakin. Ja tää on yksi seikkailu. Roope Salminen ja koirat, ne on Suomen parhaat bailut. Joo, näin se vaan on. Silloin kun te seikkailette, niin muistakaa pysyä turvassa. Ja jos te näette, että teidän kaveri vähän heiluu siinä, niin muistakaa sitä suojata. Joo, ja todellakin, kun te tuotte koiriin tsiikaa, niin muistakaa, että älkää juoko liikaa. Tai jos te juotte ja ette unohdatte juoda vettä, te herätte aamulla sanotte vaan, että voi että. Tää on se olotila, josta Roope varotti. Meitsi vähän liikaa, eilen otti. Ja näin se menee. Ja sitten teillä on paha olo, niin mietitte vaan, että oho, miksi mä menin sinne ja sit sä vaan huokaa. Teidän tikkurilla festeillä liikaa juomaa. Joo, ja tää on se olotila varmaa. Mä vihaan tätä motherfucking narraa. Pakko soli sieltä tulla. Sitä biisiä ei varmaan soiteta tänään. Okei, seuraava on ystävällinen seksi. Okei. Mä sanon vaan teille, mä kerron teille nyt tosi tarinan. Mä en tiedä miten se menee, mut se tulee olemaan surullista, se on ihan varma. Mä menin juttelemaan kerran yhdelle mimmille. Mä sanoin, hei, onks mä sun mielestä komea? Se katto mua, sano Roope, sä meet suoraan friendzoneen. Sitten lähti kävelee pois päin. Ja mä julkisin perään, sanoin sille näin, että hei, tiedät sä et mistä? Seksikin voi olla ystävällistä. Ja se katto mua ja oli silleen, että okei, terve, mä oon Hanna. Mä kelaan, et sä oot mun ystävää, mut mä oon kuullut uudesta jutusta myöskin ystäviä voi panna. Ja sit me mentiin suoraan se hotellihuoneeseen. Ja sit me mentiin sinne se vuoteeseen. Ja se homma oli suoraan hitti. Nyt se on mun frendi with benefitti. Ja kyllä se tiedät, ei siinä mitään. Ja mä voin siitä teille suositella. Elikkä valitkaa täältä itsellenne mahdollisimman ystävällinen Bella. Se on eka vitun festarit. Joo, se on Roope Salminen, mä oon niin hyvä, mun pitäis olla rapin Suomen mestari. Ja päästäkää ääntä, jos tää on sun ensimmäinen festari. Näin se menee, teillä ei tuu tän jälkeen ole yhtään puhdasta kenkää. Sori vaan, mun pitää tarkastaa ihan nopea, että mitä tänne lavalle meni äsken lentää. Ja mä sanon vaan, että ahaa, vedä kun mä käyn tätä paperilappua avaa. Joo, näin se menee. Tää homma mun mieleen muistuu, tässä paperissa on Antti Tuisku. Näin se vaan menee. Joo, mä teen roista eikä festarit, mutta nautin näistä silti. Koska silloin kun sä festareilla ostit kahvelipun, niin me ei pidä huolta, että peto on irti. Kun alkoholin ollaan, niin aina alkaa tapahtuu. Eka kertaa näet Roope Salminen ja koirat bändi, ja kaikki täällä meni jo rakastuu. Mä näen täällä monta mimmiä, mä näen myöskin monta kundia kuumaa. Kun mä toivon, että voitais eka kerta kun te näette, niin mun räppi iskee myöskin jokaiseen festari kuumaa.